No niin, tästä se lähtee ruokavinkki sitten kaikille ja tästä mennään tällä ruokavinkillä sitten eteenpäin. No niin, tervetuloa vaan tänne tekemään ruokaa. Tässä ja ensimmäisenä me tarvitaan tänne otetaan se kattila. Mä nyt hyppään tästä ohi. Noin, kattila, me tarvitaan tämmönen kattila. Sitten me tarvitaan siihen levy, me voidaan laittaa levy kohta päälle. Vai laitetaan se levy jo nyt päälle. Levy menee kutoselle tosta ja sitten me tarvitaan tähän ruokavinkkiin. Tai ei laiteta levyä ihan vielä päälle, kun tässä menee hetki ennen kuin tätä homma hoidetaan. Niin tähän tarvitaan perunoita. Tässä on suomalaisia. Suomalaista pottua löytyy tästä. 2 kilon pussi. Eurolla 2 kilon pussi, 99 senttiä pussi, 2 kiloa suomalaista uusia perunoita. Eli kesäperunoita, nythän ei ole kesä, mutta silti lähdetään näitä katselemaan tästä. Ja missäs mun sakset menee? Helkatti soikoon. Ottakaa, mä käyn hakeen sakset täältä. Nyt löytyi sakset. Että saadaan pussi auki tästä varovasti. Näin. Näin saatiin pussi auki rikkomatta tätä pussia pikkusen. Ei pussiin tullut paljon jälkiä, kun se avattiin. Tohon tuli pienet. No niin, tästä sitten perunaa. Tällaista oikein mukasta ja herkullista kesäpottua. Näitä ei tarvi mitään muuta kuin vähän huhtasa tässä vedessä. Vähän sen huuhtasta tälläin näin ja sit laittaa kattilaan perunaa tästä. Näin. Nää on valmiiksi jo. Näissä ei ole multaa eikä mitään, kun näitä vähän huuhtasee tästä pientä tästä pottua. Niin sit laitetaan tänne kattilaan pottuja. Paljon jos me nyt syötäis pottuja, niin laitetaan sen verran mitä me syödään sitten, mutta kyllä me nyt jonkun verran näitä pottuja tästä syödään sitten. Eli jos me ei kaikkia sitten syödä, niin sitten ei tehdä liikaa, ei laiteta pottuja. Mutta laitetaan tässä nyt jonkun verran pottuja tulemaan tänne kattilaan. Joo, no ton verran riittäisi varmasti perunaa nyt tälle päivälle. Sitten on saanut vielä yksi iso peruna syöntiin sitten. Syöntiin. Tossa on tuonne huono kohta, mutta ei haittaa. Sinne vaan perunat noin. Loput perunat pois. Ja tästä sitten vähän tätä vessapaperia kuivataan kädet. Ja sellaista nyt. Meillä on täällä pottuja. Ton verran on pottuja kattilassa. Kyllä pitäisi riittää potut. Ja sitten pottuille, sitten näille potaatoille. Vettä. Nyt sitten vettä laitetaan näihin. Noin. Nyt siinä ei ole liikaa vettä. Oi, juman kautta. Prykele. Nyt taas mä säädin vähän sen. Näytin, että paljon täällä on vettä. Me voidaan se katsoa näinkin, ettei tarvitse sitä, kun kameralla näyttää noin paljon siellä on vettä. Ton verran siellä on vettä. Noin, nyt tämä laitetaan tänne päin. Nyt sitten kamerat kuvaamaan toiseen suuntaan. Tonne, mutta sitten kävi näin hassu. Kattokaa tuonne lattialle, mitä hazardia kävi. Kaadoin vähän vettä lattialle. Nyt toi on matto märkänä tosta, kun tossa touhutaan ruokajuttuja. Meni vähän säätään näyttämään, että paljon tuolla kattilassa on vettä. Noin, nyt toi päälle. Ja ei muuta kuin sinne sitten suolaa, perunoihin suolaa, noin. Nyt meille tulee uutta pottua. Ja mä kuivaan ton lattian tosta. Tai maton kuivaan tosta ja laitan siihen jonkun
jonkun suojan haen tosta paperisuojan tommosen, niin jatketaan kohta tältä tätä ruuan laittamista. Eli ruuan laittamista jatketaan täältä kohta, kun tossa vähän säädettiin ton veden kanssa, että kun vesi meni tohon, niin ja tossa tulee niitä pottuja sitten meille, hyvää pottua, niin kohta katsellaan täältä sitten, miten jatkuu ruokavinkki. Kameralla näyttää noin paljon siellä on vettä, ton verran siellä on vettä. Noin, nyt tämä laitetaan tuonne tänne päin, nyt sitten kamerat kuvaamaan toiseen suuntaan. Tonne, mutta sitten kävi näin hassu, kattokaa tuonne lattialle, mitä hazardia kävi. Kaadoin vähän vettä lattialle, nyt toi on matto märkänä tosta, kun tossa touhutaan ruokajuttuja. Meni vähän säätään näyttämään, että paljon tuolla kattilassa on vettä. Noin, nyt toi päälle. Ja ei muuta kuin sinne sitten suolaa, perunoihin suolaa, noin. Nyt meille tulee uutta pottua. Ja mä kuivaan ton lattian tosta. Tai maton kuivaan tosta ja laitan siihen jonkun suojan, haen tosta paperisuojan tommosen. Niin jatketaan kohta tältä tätä ruuan laittamista. Eli ruuan laittamista jatketaan täältä kohta, kun tossa vähän säädettiin ton veden kanssa, että kun vesi meni tohon, niin ja tossa tulee niitä pottuja sitten meille, hyvää pottua, niin kohta katsellaan täältä sitten, miten jatkuu ruokavinkki. Joo, jatketaan. Joo, täällä jatkuu nää ruuanlaitot ja tässä mulla on ton sipulin pilkkomis meininki menossa tässä. Tossa tulee toi perunat kohta kiehuu. Ja otetaan toi toinenkin kana ja kohta kuvaamaan tässä tätä touhua, mutta ei ihan vielä aleta sitä. Mennään GoProlla nyt tätä alkua tästä. Toi on ihan, pitää kääntää noin kunnolla. Minkälainen sipuli? Onks tää edes? Vitsi, tää on varmaan, wow, tää on aika pehmeä sipuli. Tää pitää, no avataan ja katsotaan tän sipulin toiminta. Että onko mun sipulit mennyt nyt päin persettä, etteikö mulla sipulia sitten oo? Täällä onhan tässä hyvää sipulia. Onhan tässä hyvää sipulia. Toi on vaan toi kohta huono sipuli, leikataan se helvettiin siitä, noin, toi on hyvä sipuli nyt, tää on huono sipuli, roskiin se, menee roskiin, tästä sipulista en tiedä, mikä on sipulin kohtalo, noi lähtee roskiin kans, vaikuttaa hyvälle sipulille tämä. Ihan kätevä tällä GoProlla tehdä ruokavinkkiä. Tästä tulee herkkujen herkku taas. Tai herkku tulee kuitenkin. Ei nyt tiedä, onko tää herkkujen herkku, mutta herkku tulee kuitenkin. Tämmönen hyvä ruoka tulee pitkästä aikaa. Mä en oo tällaista tehnyt aikaisemmin, mutta nyt tehdään tällainen aikaisemmin erilainen ruoka, mitä tässä taas tehdään. Mulla on pitkästä aikaa tuota perunaa tuolla. Sitä mulla ei oo perunaa ollut, herra jeesus. Mä en oo perunaa itse tehnyt pitkään aikaan. Kerran mä tein sen perunaa, jos te muistatte. Jos katselijat, videoiden seuraajat muistaa, että perunaa on kyllä tehty, mutta siitä on kyllä aikaa pirun pitkästi, kun mä oon perunassa tehnyt jotain. Ja nyt kun sitä perunaa sai halvalla, niin sit oli pakko ottaa. Et kun perunaa saa niin hiton halvalla, niin sit oli pakko ottaa. Ja pirun hyvännäköisiä uusia pottuja, niissä ei ollut mitään vikaa, ne oli pirun hyvännäköisiä pottuja. Yleensä mä en perunaa kuori, mä syön perunat kuorineen, kun mä en ole mikään nopea kuorinta. Koulussakin, kun piti kuoria perunoita, tai kuorittiin perunoita, kun itse lähdin kuorimaan, niin muut kerkis jo syömään, kun mä vasta kuorin perunoita, niin muut syö, niin sit vaattelin, että tästä ei tule yhtään mitään, kun mä kuorin perunoita, niin sit mä lopetin perunoiden kuorinnan kokonaan, että mä ajattelin, että mä vedän kuorineen päivineen, kaikki vitamiinitkin on perunon kuorissa ja tällaista. Pistää vähän silmät kirveleen toi saakutin sipulin juttu, kun sieltä tulee sitä sipulista sitä kitkeryyttä silmiin, silmät vuotaa niin perkeleesti tässä. Alkaa nenäkin vuotamaan tässä. Eli jos
ihmettelee, että miksi sipuli tekee, se laittaa kai silmät vuotaa. Ja nenäkin vuotaa, sipuli vaan tekee sen jotenkin semmoiseksi. Tästä pilkotaan tää sipuli nyt valmiiksi. Pilkotaan sipulia valmiiksi tässä. Nyt täällä alkaa hirveä pottujen kiehunta. Levyä voi laittaa kakkoselle, jos se kakkosellakin kiehuu, se on oikein mahtavaa. Heitetään kansi päälle, että kaikki on nähneet sen. Kannen alla ne saa paistua siinä. Sitten me saadaan laitettua tästä levy kutoselle tohon levyyn. Mä laitan siihen, että tiedetään, että koska se levy on on tullut, niin vähän noin, vaikka ei tarvitsisi laittaa, mutta laitetaan nyt vähän keijua siihen ja tarkistellaan, mikä täällä on tilanne. Joo, hyvin porisee, kuplii hienosti. Sitten tullaan tällä kameralla tähän kans kuvailemaan. Kamera kuvailemaan sieltä sitten sipulin pilkontaa nyt tästä voidaan ensimmäisenä sitten kuvailla. Meinas sormet mennä ihan. Täällähän kiehuu reilusti, tämähän kuplii täällä kakkosella. Kakkosella aika hyvin. Kakkosnumero on nyt valttia tässä vaiheessa. Noin meille tulee sipulia. Raikasta ja ravitsevaa sipulia tulee. Sit on aika runsaasti täällä. Mut mähän olen sipulin ystävä, oikein runsaasti sipulin ystävä. Täällähän kuuluu hirveä porina, kun sitä kattoo, niin täällähän porisee niin pirusti, kun sitä tarkastelee, että siellähän potut kuplii siihen malliin, että ei paremmasta väliä, sieltä ne kuplii. Ja sitten mennään tähän paistinpannulle, mennään tohon paistinpannulle. Mitäs siellä tapahtuu? Tossa paistinpannulla ei vielä mitään. Mut kohta siellä alkaa jotain tapahtua. Katsotaas mitä siellä alkaa kohta tapahtumaan tossa paistinpannulla. Näin. Sinne meni iso köntti jauhelihaa siihen paistinpannulle. Meni siihen näin. Siitä se lähtee. Ja levy on kutosella. Ai niin, tohon kansi päälle, että saadaan potut rauhassa tuleen sieltä. Ja sitten kun niitä haarukalla koittaa, niin kun haarukka uppoo noihin perunoihin, niin perunat alkaa olemaan valmiita. Tää saa nyt tässä alkaa tulla tämä jauheliha tässä. Levy on kutosella, mutta ei ole vielä kuumaa levyä, mutta tästä se jauheliha tulee. Kohta laitan sipulit joukkoen vielä. Ja nyt mä laitan jo tässä vaiheessa jauhelihan vähän jauhelihan suoloa. Tässä vaiheessa jo. Että kun alkaisi jauhelihat tulemaan jo, levy on kutosella, mutta kun siellä ei mitään vielä tapahdu tässä. Perunat sieltä tosi hyvin tulee perunaa sieltä ja tästä tulee tätä jauhelihaa sitten. Kun se nyt kuumenee, tässä on aika runsaasti jauhelihaa. Tässä on just sopivasti jauhelihaa nyt. Tästä se herkku tulee, perunaa, jauhelihaa ja katsotaan sit mitä lisätään tähän, mitä tähän joukkoon sitten lisätään. Joo, eli mä pistän tästä nyt taas poikki. Jatketaan hetken päästä, kun jauheliha on sit kun on jauheliha
kuulotettu ja lisätään, sit kun mä oon lisännyt sipulit sinne, niin katsotaan sen jälkeen mitä sitten tapahtuu, ei tule liian pitkään tästä sitten.